ATV riuteloi. Eli mitäs tykkäät tästä Phil Collins-kaarasta? No niin, se tärinä on tossa. Toimii. Blä, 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 blä. Tää voi olla joku, joka jää muuten mieleen tästä näyttelystä, että on niin ihanasti kutkuttaa. Ja maksaa 36 tonnia. Ai. Entäs nää videotjäiskät? Tää seuraava on hyvä. Tää. Tää on muuten hyvä tuo ihan pimeessä. Father, food, old. Data-installaatio. Eikä mikään videoinstallaatio. Se on hieno. Se on vanha. Videoinstallaatio on vanha. Data-installaatio on sitä jotain. Tää päähalki Seppo. Tää on uudenlainen se. Nää aina parhaita nää, katon nää sessiot, niinku tää on kuvattu Kiasman ikkunasta. Tää on hyvä taidetta. Tai duunari ei tiedä, että se on näyttelyn paras taiteilija, eikä se olisi näyttelyssä. Kuka toi tekijä? Mitä siinä lukee? Sitä ei saa koskaan selvää. Tässä on hyvä mennä. Siinä on kuolema ja Jeesus ja joulupukki ja se kaikki. Kadun ylityksessä. Housut jaloissa. Mut tää on tarttunut siihen viimeiseen tappiin. Hyvä ote. Näistä en muuten ikinä ois uskonut, että nää on siis öljyväriteoksia. Mä luulin, että ne on ihan oikeita akvarellinappeja vaan niinku imailtu. Hyvin toimii. Tosi hieno. Mastoja maalauksia, joo. Samoin mä dikkasin näistä maalauksista. Näistä ei kerta kaikkiaan niin saa selvää, että onko toi nyt niin kuin se vai se. Vai se molo. Niin vai se. Se. Toi on ainakin. Poliitikko. Niin si. Si. Ei saa selvää. Ei saa selvää. Kosminen kenkä. Niin ja se linssin rapasuus. Niin ja se sormenjälki. Tässä on isi kurittaa vähän muovilolitaansa sadevarjolla ja pikkuautone siinä ja äiti tuijottaa ATV-yöohjelmaa ja tyttö chaiskaa pikkulintuja. Niin siis tommonen bondage olisi kielletty meille öisinkin, mut maalauksessa on ihan arras, jolla me voidaan näyttää sitä nyt päivisin. Tää on taidetta. Lampuja katossa ja Teemu Mäki. Mäki Teemu. Mitäs pidät Mäki Teemusta? Pitiän charity. Why? No en mä siitä kissan tappamisesta ihan varmaan ole. Siitähän on pitkä aika jo. No silti se lukee tässäkin duunissa tää. Pussy cat kill kill kill. Siinä. Se on Russ Mayeria. Sitähän se nimenomaan. Existence. No siellähän se kissa pomppii. Kissat on hienoja. Mä pidän kissasta. Joo, mä kiedän mun kissaeläin. Mut Bambitkin on ja sit tää Bambirella myös. Ja taas Teemu Harlemin Kingi. Mutta tämmöset päiväkirjaduunit, musta tämmönen on hieno. Sä voit niinku kirjoittaa joka päivä tai maalata tai piirtää ja tehdä tollanen kooste ja tehdä tällaisia kato. Jarkko sikafasisti. Ei voi hyväksyä. Hyvä käsiala. Hyvä käsiala. Joo. Ennen Volvo-mies rules ennen kaikkea. Tää on hieno Kimmo Schroderuksen tuoli. Tässä on kato vanha Volvon chiska ja sit taas puupeet kato. Voiks noil puupenkeil bylsii? Ei, ei, hiu, hui! Tää on tälle mun mielestä paras ehdottomasti. No. Väijyy sitä Pirtolaa. Näin sitä jäätiin kiinni. Secularity, man. Secularity. Joutomies.
Siellä on muuten Markku Laakson Elvikset, mä dikkaan tosi hienoja. Nekin joutuu näihin väijyntöihin nyt. Niin, siis toi väijyy tuota näyttelyä ja näyttelyvieraita. Joka kodin Terminaattor. Toimii. Todella toimii. Kohta se Pirtola vilahtaa sieltä taas. No niin. ATV tarvitsis niinku tonne katuhaastattelijalle. Kaikkialle. Hyvä vihreä. Tää ei oo taidetta, tää on eliten imailumakuppala.